Jeesus armon soi, voiton meille toi. Hän on valkeus, tie, totuus, elämä. Hän vaan huskaus, armo, laupeus. Meille nyt on ilmestynyt ylhäältä. Hän koitto on, hän valaise, ja kuolon kahleet katkaise. Poista orjuuden, kuormat syntien. Nyt jo aavistamme, saamme autuuden. Kirkas aamun koi, päivän uuden loi. Meitä ohjaa taivaan tietä kulkemaan. Riennä syntinen, luokse Jeesuksen. Ota vastaan armo hänen armostaan. Hän kärsi ristin kuoleman, pois otti synnin maailman. Siihen luottaessaan, siihen turvatkaan. Ristin tiellä Kristuksessa riemuitkaan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Herra olkoon teidän kanssanne. Tervetuloa tosiaan Lahden Lutherin kirkolle jälleen kerran sanojumalan palvelukseen internetin kautta. Pääsiäinen on meillä nyt takana ja tulemme ensimmäiseen pääsiäisen jälkeiseen sunnuntaihin. Aiheena meillä tänään on ylösnouseen todistajat. Tuossa joku päivä sitten, kun ajelin tuolla Hollolassa, näin kuinka maanviljelijä oli pellollaan ja hän etsi kiviä pois pellostaan. Ehkä sinäkin olet joskus ollut samassa työssä, jos olet maaseudulta kotoisin tai olet nyt maaseudulla. Tai sitten vaan joku läheisesi kenties on kevätkyntöasioissa toiminut. Eli tämä maanviljelijä koitti saada peltoaan tyhjäksi kivistä. Ja itse asiassa tuli mieleen eräs tuttavani, joka puhui tästä kauan sitten jo. Eräs ystäväni on Pohjois-Savosta ja hän kertoi, että Pohjois-Savossa joka pelto on täynnä kiviä. Ehkä se on täällä Päijät-Hämeessä mahdollisesti myöskin. Joka tapauksessa tämä ystäväni oli lapsena ollut usein kyntöpellon yhteydessä tai kevätkynnön yhteydessä pellolla isänsä kanssa. Ja he vierittivät isoja kiviä pois sieltä pellosta. Ja tämä ystäväni muistaa, että hän oli joka kevät tässä työssä. Sitten yhtenä keväänä hän kysyi isältään, miten on mahdollista, että minä ja me olemme täällä joka kevät samalla pellolla, eikö me viime vuonna jo puhdistettu tämä pelto? Tämähän oli puhdas kivistä viime vuonna. Tähän isä oli vastannut, että poikani, joka vuosi tämä täytyy tehdä, koska routa nostaa kiviä. Ja joka kevät, vaikka luuli jo, että se on puhdas pelto kivistä, niin sieltä löytyy niitä uudelleen ja isompiakin kiviä, semmoisia, mitä luuli, että siellä ei millään voisi edes olla. Jotain samaa on meissä kaikissa ihmisissä. Meissäkin nousee kiviä pintaan, vaikka aluksi näyttää siltä, että olemme täysin puhtaita. Synti on jotain tällaista, ehkäpä sellaista myöskin, että kun me luulemme, että me olemme päässeet eroon jostain synnistä, eli olemme saaneet jonkun kiven pois, niin me huomaammekin vähän päästä, että uusia tulee. Uusia, samanlaisia ja erilaisia kiviä löytyy. Me emme kykenekään puhdistamaan itseämme näistä kivistä, eli synneistä. Me tarvitsemme jonkun ulkopuolisen, joka puhdistaa meidät. No nyt tänä pyhänä aiheena tosiaan ylösnousseen todistajat. Ja me käymme todistamaan Jeesuksestamme, Herrastamme, ylösnousesta Jumalasta,
ja me käymme todistamaan syntisinä ihmisinä hänestä. Me huomaamme, että jos meidän elämämme tutkitaan, ja jos meidän todistamisemme on siinä varassa, että miten hyvin me olemme eläneet, me huomaamme äkkiä, että ei meistä ole todistamaan. Jos tutkitaan, että miten vaelluksemme Raamatun valossa kulkee, meistä kukaan ei ole kelvollinen silloin todistamaan ylösnouseesta. Mutta Jeesus kutsuu hänestä todistamaan syntisiä ihmisiä. Hän kutsuu jo evankeliumissa, me näemme, miten hän ottaa sellaisia opetuslapsia, jotka eivät ole hyvämaineisia, eivät ole millään tavalla, voisi sanoa, täydellisiä tai kukaan ei ole oikeastaan edes luottamuksen arvoinen. Ja silti hän ottaa heidät ensimmäisenä kertomaan sitten ylösnouseen nousemuksen ihmeestä. Ja samoin käy tänä päivänä. Jeesus kutsuu sinut todistamaan itsestään. Kun hänen luokseen tullaan, ennen kaikkea hän armahtaa meidät. Me saamme kuulla sen, että meidän syntisyytemme, se, että meistä niitä kiviä löytyy loputtomasti, se ei olekaan este sille, ettenkö voisi kertoa Jeesuksesta tai ettenkö voisi periä taivaan. Raamatun ihmeellisimpiä viestejä on se, että syntinen saa tulla Jeesuksen luokse ja vieläpä armahdukseen. Näin ollen meidän todistamisemme ei ole siitä kiinni, että meidän elämämme täyttäisi täydellisyyden kriteerit, vaan meidän todistamisemme on sitä, että me tulemme Jeesuksen luokse, pyydämme armahdusta, ja sitten hän toimii meidän kauttamme. Pyhä Henki meissä julistaa, Pyhä Henki meissä antaa rohkeutta eri tilanteissa todistaa ylösnouseesta. Se, että me olemme pelkureita ja me laskelmamme ihmiskunniaa, tämä ei vie meiltä taivasosaa, kun tulemme Jeesuksen luokse ja pyydämme armahdusta synteihimme ja näihinkin asioihin, että me laskelmoimme väärällä tavalla. Miten hienoa on kuulla, että kaikki lähtee levosta. Kaikki lähtee siitä, niin kuin Raamattu sanoo, että lapset ovat vapaat. Tarkoittaa siis sitä, että meidän autuuttamme ei määritä se, miten tämä polku täällä tuli kuljettua, vaan autuutemme sen määrittää se, että Jeesus kulki polun täydellisellä tavalla ja pääsee sen riemu, ylösnousemuksen valo ja armo Jeesuksessa nimittää myös sinun polkuasi. Tämän epävarman elämän keskellä, missä sairaudet ja taudit jyllää, yllättävät huonot uutiset saattavat tulla koska vaan. Kaiken sen keskellä on Jeesuksen tie, Jeesuksen laupeus ja rauha. Ihan pian me olemme kaikki kotona. Kukaan ei jää tänne pitkäksi aikaa. Itse asiassa tuli mieleen näin juuri yhden tilaston, jonka mukaan vain 7% ihmiskunnasta on tällä hetkellä elossa. Ja 93% on mennyt jo täältä rajan yli. Siis jos katsotaan kaikkia maailmassa koskaan eläneitä ihmisiä, niin vain 7% on nyt tässä. Me kuulumme pieneen prosenttiin, joka ei ole vielä täältä ajasta ikuisuuteen kulkenut. Nyt on se aika, kun huudetaan ja kerrotaan, että Jeesuksessa autuusasiat ovat rauhan asioita. Sinä et mene Jeesuksen kanssa kadotukseen, vaan sinä menet taivaaseen. Vaikka tämä elämä oli, mitä oli, ja vaikka tämä tie oli vaikea, ja vaikka meidän syntimme niitä kiviä nousee pintaan koko ajan uudelleen. Sinä menet taivaaseen, koska Jeesus on halunnut sinut armahtaa tästä. Nyt saadaan käydä tunnustamaan syntejämme ja paeta ristiin naulitun Jeesuksen luokse, pestä itsemme hänen veressään ja tulla puhtaaksi. Ja tämä elämä on hänen autuutensa yhteydessä. Ei ole mitään hätää. Sinä kuljet Jeesuksen yhteydessä kotiin. Käymme tunnustamaan syntejämme. Oi sinä kaikkein armollisin, ristiinnaulittu Herra Jeesus Kristus, armahda minua vaivaista syntistä ja katso puoleeni laupeutesi silmin, niin kuin sinä katsoit Pietariin,
kun hän oli kieltänyt sinut, ja niin kuin sinä katsoit syntiseen naiseen fariseuksen kodissa ja ryöväriin ristin puulla. Anna minulle pyhä armosi, että minä, niin kuin Pietari, itkisin syntejäni, niin kuin syntinen nainen sinua sydämestäni rakastaisin, ja ryövärin kanssa saisin katsella pyhiä kasvojasi taivaassa iankaikkisesti. Saat olla turvallisella mielellä. Meidän Herramme Jeesus Kristus on sanonut, joiden synnit te annatte anteeksi, hänelle ne ovat anteeksi annetut. Sen tähden saat uskoa, että synnin päästö, jonka sinulle julistan, on Jumalan anteeksiantamus. Meidän Herramme Jeesuksen Kristuksen palvelijana sanon sinulle, että hän antaa kaikki sinun syntisi anteeksi. Ja tämän anteeksiantamuksen julistan sinulle Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimessä. Amen. Pyhä, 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 suuri Jumalamme, aamun tullen sinulle me tuomme kiitoksen. Pyhä, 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 armon antajamme, laupias Herra, kolmi yhteinen. Pyhä, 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 autuat ne kantaa, kultakruunut eteen Herran valtaa istuimeen. Enkeleiden kuoro kiitoksensa antaa, herrojen Herra iankaikkinen. Pyhä, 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 kirkkautes loista, vaikka silmä syntisen ei näe kunnias. Pyhä olet yksi, vertaistas ei toista, rakkaus, voima, kaikki valtias. Pyhä, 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 kiitos laulu suuri, kaiku halki taivaan maan ja merten äärien. Pyhä, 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 armon vahva muuri, oi Jumalamme kolmiyhteinen. Käymme päivän rukoukseen. Kaikkivaltias Jumala, me kiitämme sinua, että olemme saaneet viettää pääsiäistä ja tulla osallisiksi ylösnousemuksen lahjasta. Säilytä tämä ilosanoma sydämissämme. Lahjoita meille voimasi, että kuolisimme joka päivä pois synnistä ja saisimme nousta uuteen elämään. Kuule meitä, poikasi Jeesuksen Kristuksen, meidän Herramme tähden. Aamen. Saamme kuulla pyhää Jumalan sanaa osoitettuna tälle sunnuntaille. Vanhan testamentin luukappale, se on Sakarien kirjan luvusta 8, sen 6. jakeesta 8. Näin sanoo Herra Sebaot, jos tämä kaikki onkin uskomatonta niiden silmissä, jotka noina päivinä ovat jäljellä tästä kansasta, tarvitseeko sen olla uskomatonta minun silmissäni, kysyy Herra Sebaot. Näin sanoo Herra Sebaot, vielä minä pelastan oman kansani auringon nousun ja auringon laskun maista. Jerusalemiin minä tuon heidät asumaan. He ovat minun kansani ja minä olen heidän Jumalansa, uskollinen ja vanhurskas. Tämä on Jumalan sana. Jumalalle kiitos. Uuden testamentin luhukappale. Se on apostolien tekojen 3. luvusta, sen 12. jakeesta 20. Pietari alkoi puhua kansalle. Israelilaiset, miksi te tätä ihmettelette? Miksi te tuijotatte meitä, aivan kuin me omalla voimallamme tai hurskaudellamme olisimme saaneet tämän miehen kävelemään? Ei,
Abrahamin, Iisakin ja Jaakobin Jumala, meidän isiemme Jumala, on korottanut kirkkauteen palvelijansa Jeesuksen, hänet, jonka te luovutitte tuomittavaksi ja kielsitte Pilatuksen edessä, vaikka Pilatus oli päättänyt vapauttaa hänet. Hänet te kielsitte pyhän ja vanhurskaan ja pyysitte vapaaksi murhamiehen. Te surmasitte elämän ruhtinaan, mutta Jumala herätti hänet kuolleista. Me olemme sen todistajia. Jeesuksen nimi ja usko siihen antoi voimaa tälle miehelle, jonka te näette ja tunnette. Usko, jonka Jeesus antaa, on tehnyt tästä miehestä terveen, niin kuin te kaikki näette. Minä kyllä tiedän, veljet, että te, niin kuin hallitusmiehennekin, teitte tietämättömyyttänne sen, minkä teitte. Mutta sillä tavoin Jumala pani täytäntöön sen, minkä hän ennalta oli ilmoittanut kaikkien profeettojen suulla. Hänen voideltuunsa tuli kärsiä ja kuolla. Katukaa siis syntejänne, jotta ne pyyhittäisiin pois. Kääntykää, jotta Herra antaisi tulla virvoituksen ajan ja lähettäisi Jeesuksen teille ennalta valitsemansa voideluun. Tämä on Jumalan sanaa. Jumalalle kiitos. Jeesus, sinä huomaat meistä jokaisen. Epäilevät tuomaat tunnet parhaiten. Ei aina usko kestä, Herra rukoilen. Uupumasta estää, yksin jaksa en. Jeesus, sinä tiedät kaikki harhatiet. Silti meitä siedät, varjelet ja viet. Ei oma voima riitä oikein elämään. Usko alkaa siitä, käsisi kun jään. Kulje vierelläni, suuri Jumala. Tyhjä sisimpääni, kaipaa sinua. Vain vapahtajan suojaan annan itseni. Katson uskon luojaan uupuessani. Etsijänä pysyn, kuuntelemaan jään. Aina suuntaa kysyn, tiedän matkan pään. Saan armon luottaa yhä, kesken eräinen. Kiitos Herra pyhä, iankaikkinen. Nouskamme kuulemaan pyhää evankeliumia. Evankeliumista Johanneksen mukaan luvusta 21, jakeesta 1 jakeeseen 14. Jeesus ilmestyi taas opetuslapsilleen nyt Tiberian järvellä. Se tapahtui näin. Siellä olivat yhdessä Simon Pietari, Tuomas eli Didymos, Natanael Galilean Kaanasta, Sepedeuksen pojat ja kaksi muuta Jeesuksen opetuslasta. Simon Pietari sanoi, minä lähden kalaan. Me tulemme mukaan, sanovat toiset. He nousivat veneeseen ja lähtivät järvelle, mutta eivät saaneet sinä yönä mitään. Aamun koittaessa Jeesus seisoi rannalla, mutta opetuslapset eivät tunteneet häntä. Jeesus huusi heille, kuulkaa miehet, onko teillä mitään syötävää? Ei ole, he vastasivat. Jeesus sanoi, heittäkää verkko veneen oikealle puolelle, niin saatte. He heittivät verkon ja kalaa tuli niin paljon, etteivät he jaksaneet vetää verkkoa ylös. Silloin se opetuslapsi, joka oli Jeesukselle rakkain, sanoi Pietarille, se on Herra. Kun Simon Pietari kuuli, että se oli Herra, hän kietaisi ylleen viittansa, jonka oli riisunut ja hyppäsi veteen. Muut opetuslapset tulivat veneelle ja vetivät kalojen täyttämää verkkoa perässään, sillä rantaan ei ollut paljonkaan matkaa, vain parisataa kyynärää. Rannalle noustessaan opetuslapset näkivät, että siellä oli
hiloksella paistumassa kalaa sekä leipää. Jeesus sanoi heille, tuokaa tänne niitä kaloja, joita äsken saitte. Simon Pietari meni veneeseen ja veti verkon maihin. Se oli täynnä isoja kaloja, mutta vaikka kaloja oli paljon, kaikkiaan 153, verkko ei revennyt. Jeesus sanoi, tulkaa syömään. Kukaan opetuslapsista ei rohjennut kysyä, kuka sinä olet, sillä he tiesivät, että se oli Herra. Jeesus tuli, otti leivän ja antoi heille, samoin hän antoi kalaa. Tämä oli jo kolmas kerta, kun Jeesus kuolleista noustuvaan ilmestyi opetuslapsilleen. Tämä on pyhä evankeliumi. Ylistys sinulle, Kristus. Armo teille ja rauha Isältä Jumalalta ja Herralta Jeesukselta Kristukselta. Hiljennymme rukoukseen aluksi. Pyhä Jumala, pyhitä meitä totuudessasi. Uskomme ja tunnustamme, että sinun sanasi on kokonansa totuus. Aamen. Jeesuksen kärsimys ja ylösnousemus tapahtuivat Jerusalemissa, joka kuuluu Juudean maakuntaan. Tämän sunnuntain evankeliumiteksti Johanneksen mukaan vie meidät Israelin pohjoiseen maakuntaan Galileaan. Opetuslapset olivat palanneet takaisin kotimaakuntaansa. Lyhyessä ajassa oli tapahtunut paljon. Kiirastorstaina Jeesus oli ennustanut, mitä oli pian tapahtua. Te kaikki luovutte minusta, sillä on kirjoitettu, minä lyön paimenen maahan ja lampaat joutuvat hajalle. Mutta kuolleista noustuani menen teidän edellänne Galileaan. Markus 14, jakeet 27 ja 28. Ylösnousemuksen tapahduttua enkeli oli välittänyt saman viestin haudalle tulleiden naisten kautta. Markus 16 ja 7. Mutta menkää ja sanokaa hänen opetuslapsillensa ja Pietarille, hän menee teidän edellänne Galileaan. Siellä te saatte hänet nähdä, niin kuin hän teille sanoi. Niinpä tapaamme opetuslapset jälleen Galileasta tutussa työssään. Jeesus oli heidät 3 vuotta aiemmin kutsunut seuraansa kalaverkkojen ääreltä. Ja tämä päivän teksti kertoo opetuslasten olleen siellä verkkojen äärellä kalastaneen koko yön. Tämähän ei ollut poikkeuksellista, tuohon aikaan kalastettiin paljon yöllä, mutta tällä kertaa ei saatu mitään saalista. Veneen lähestyessä rantaa opetuslapset kuulevat rantapenkalta kysymyksen, tuliko kalaa. Ammattimiesten oli ehkäpä noloakin myöntää, että ei tullut mitään. Mutta vielä vaikeampaa lienee ollut suhtautua siihen rannalta tulleeseen neuvoon, heittää verkko veneen toiselle puolelle. Olihan kalastettu jo koko yö, ei kala enää liiku. Ja nythän oltiin jo melkein maissa. Mitä sieltä rannalta huudellaan, olisi moni ehkä ajatellut. Opetuslapset kuitenkin nielivät ammattiylpeytensä ja heittivät verkon vielä kerran veteen. Ja ihme tapahtuu. Verkko täyttyikin ääriään myöten. Opetuslapsista Johannes tajusi ensimmäisenä, että mies rannalla onkin Herra Jeesus Kristus. Pietari on evankeliumissa usein ensimmäisenä tarttumassa toimeen tai ensimmäisenä sanomassa jotakin. Tässäkin hän säntäsi ensimmäisenä kahlaamaan rantaan muiden opetuslasten jäädessä töihin verkon kanssa. Pietarilla oli syynsä rientää Jeesuksen luokse. Hän oli kieltänyt Jeesuksen 3 kertaan ja varmasti hän tarvitsi erityisen paljon sitä, että pääsi vapahtajan lähelle jälleen. Ylösnousemuksen ja taivaaseen astumisen välisenä aikana Herra Jeesus ilmestyi lukuisia kertoja seuraajilleen. Nuo kohtaamiset olivat erityisen tarpeen opetuslapsille. Heidän uskonsahan oli raukeamassa. He tarvitsivat vahvistusta hengelliselle elämälleen, ja näistä kohtaamisista me tiedämme muutamia asioita. Ensinnäkin
Jeesus opetti ja kertasi näissä kohtaamisissa autuuden asioita. Esimerkiksi Emmauksen tiellä Jeesus piti perusteellisen raamatutunnin kahdelle opetuslapsellensa. Matteus kirjoittaa luvussa 24, ja hän alkoi Mooseksesta ja kaikista profeetoista ja selitti heille, mitä hänestä oli kaikissa kirjoituksissa sanottu. Vanha testamentti oli opetuslasten raamattu ja kaikki ne rikkaat ennustukset ja esikuvat olivat toteutuneet Jeesuksessa Kristuksessa ja hänen täytetyssä työssään. Toiseksi Herramme näytti opetuslapsille haavansa. Viisi pyhää haavaa. Haavat käsissä, jaloissa ja kyljessä olivat väkevä todistus ruumiillisesta ylösnousemuksesta. Kyllä, tässä oli heidän kärsinyt, mutta voittanut vapahtajansa. Juuri Jeesuksen haavat halusi opetuslapsi Tuomaskin nähdä, jotta hän voisi vakuuttua ylösnousemuksesta. Kolmanneksi näihin kohtaamisiin kuuluivat myös yhteiset ruokailut. Jeesuksen ensimmäisissä ylösnousemuksen jälkeisissä ilmestymisissä opetuslapset säikähtivät ja luulivat näkevänsä aaveen. Ruokaileminen vakuutti opetuslapsia siitä, että kysymyksessä ei ollut aave. Jeesus oli siis todellakin ruumiillisesti ylösnoussut. Ruokailemisella oli toisellakin tapaa suuri merkitys. Ateriayhteys on tänäkin päivänä ystävyyden merkki, mutta ruokailemiset Jeesuksen kanssa olivat enemmänkin. Ateriayhteydellä Jeesuksen kanssa on myös hengellinen ulottuvuus. Tässä oli uuden alun paikka. Opetuslapset olivat paenneet ja he olivat hajaantuneet, mutta nyt saatiin aloittaa uskon tiellä uudestaan alusta. Vaikka Jeesus on astunut taivaisiin, niin hän ei ole kaukana yhdestäkään meistä. Mekin saamme olla kohtaamassa Jeesusta. Se tapahtuu armon välineissä, se tapahtuu pyhässä kasteessa, pyhässä ehtoollisessa ja pyhässä raamatun sanassa. Ja tänäänkin meillä on mahdollisuus aloittaa uudestaan, kuten kerran opetuslapsilla. Mekin olemme kaikki perisynnin alaisuudessamme pois poikenneita ja perisynti vaikutti opetuslapsissakin vääriä ajatuksia, sanoja ja tekoja. Ja samoin on sinun ja minun kohdallani. Perisynnin vuoksi teemme syntiä ja me lankeamme päivittäin. Perisynti on meitäkin vaivuttamassa helposti epäuskoon ja paatumukseen. Jokaista meitä kutsutaan siis takaisin Jeesuksen yhteyteen. Tänäänkin on tällainen uudelleen aloittamisen paikka. Sinä saat turvautua Jeesukseen Kristukseen nyt sanan kautta ja sitten kun mahdollista myös hänen pyhän ehtoollisensa kautta, jossa nautit Kristuksen todellisen ruumiin ja todellisen veren ja silloin saat maistaa aivan suullasikin anteeksi antamuksen. Olkoon tässä evankeliumitekstissä Pietari meidänkin esimerkkinämme. Hän juoksi kiireesti Jeesuksen luokse, vaikka siinä vaatteet kastuivatkin. Näin tulee meidänkin toimia lankeemuksen jälkeen. Kiireesti suorinta tietä Jeesuksen luokse, kun synnit painavat. Kun Jumalan laki on tehnyt tehtävänsä ja osoittanut synnin, silloin ei pidä enää jäädä viivyttelemään ja tutkimaan sitä oman sisikuntansa surkeaa tilaa. Totta, sieltä sydämestä ne pahat ajatukset nousevat ja sieltä löytyy kaikkea muutakin vastenmielistä, mutta niitä ei pidä jäädä tutkimaan, vaan hakea sitä vastalääkettä niihin asioihin. Ei lääkärikään tyydy terveyskeskuksessa pelkkään diagnoosiin, vaan hän määrää potilaalle oikean lääkityksen, jotta saadaan se tauti ihmisestä pois. Näin on myös synnin sairauden kohdalla. Pitää katsoa vapahtajamme Jeesukseen Kristukseen ja hänen verisiin haavoihinsa, niihin lääkkeisiin. Näistä pyhistä käsistä Sionin kanteleen laulussa 212 sanotaan seuraavasti. On kädet Jeesuksen auki nyt aivan
myös sinut helmaansa sulkeakseen. Pois miksi kääntyisit kohdaten vaivan, vaipua saat tosi rakkauteen. Ja Johanneksen evankeliumin 6. luvussa Jeesus vakuuttaa, kaikki minkä isä antaa minulle, tulee minun tyköni, ja sitä, joka minun tyköni tulee, minä en heitä ulos. Älä siis käänny pois vain, vaan suuntaa suorinta tietä Jeesuksen luokse. Tämän evankeliumin katkelman perusteella tunnemme käsitteen Pietarin kalansaaliista. Kaloja tuli siis yhteensä 153. Aluksi ei tullut mitään. Tavallaan voisi sanoa, että Pietarilla oli 2 kalansaalista tässä evankeliumitekstissä. Ensiksi oli täysin tyhjä verkko ja sitten lopulta oli täpötäysi verkko. Ja näin Jumala toimii itse asiassa tänäänkin. Hänen täytyykin tyhjentää meitä. Hänen täytyy tyhjentää ensiksi meitä omasta itseriittoisuudestamme. Tässä koulussa olivat Herran apostolit ja usein myös Herran profeetat. Pitkä yö ja tyhjät verkot muistuttavat siitä, kuinka rukouksiin ei aina heti tule vastausta. Jumala tuntuu viivyttävän apuaan ja lupausten toteuttamista. Sisimmässäsi saatat tuntea väkevien epäilysten aaltojen lyövän ylitsesi. Silloin ei pidä luulla, että Jumala olisi hylännyt sinut. Jokaisen kristityn on opittava luottamaan kokonaisen ja erehtymättömän Jumalan sanaan. Liina Sandel on meitä tästäkin asiasta opettamassa Sionin kanteleen laulussa 97. Sanassasi pidä Jeesus, silloin eivät lyö mitkään myrskyt, vaikka saapuu ahdistusten yö. Tämä evankeliumin katkelma on puhumassa meille myös lähetystyöstä. Noiden 153 kalan on nähty viittaavan maailman kaikkiin kansoihin. Tämän saman järven rannalta Jeesus kutsui Pietarin ja Andreaksen seuraansa 3 vuotta aiemmin, ja tuolloin Herramme lupasi tekevänsä heistä ihmisten kalastajia. Pietarin ensimmäinen saalis, 0 kalaa, oli opettamassa myös siitä, että työllä ei ole siunausta ilman Kristusta. Mutta kun Kristus saa olla johtamassa työtä, työ voi kantaa myös hedelmää, jopa runsaastikin hedelmää. Tietenkään emme saa tästä vetää sellaista menestysteologista kaavaa. Jumalan valtakunnan työ on tässä ajassa aina vaivalloista ja siihen liittyvät myös vastoinkäymiset ja ahdistukset ja myös se kirkon 7. tuntomerkki, pyhä risti. Kuitenkin meidät on kutsuttu viemään Jumalan valtakuntaa eteenpäin. Ja tässä työssä on jokaiselle olemassa Jumalan suunnittelema paikka ja tehtävä. Ja usein on niin, että yksi kylvää ja toinen saa sitten olla keräämässä sitä satoa. Olennaista on kuitenkin se, että satoa saadaan kerätä sinne taivaalliseen viljalaariin ja lopulta kaikessa hengellisessä työssä tulosvastuu on Jumalalla. Ja vielä tämä kalastusväline heittoverkko on muistuttamassa meitä myös eräästä tärkeästä asiasta. Tällainen heittoverkkohan on sellainen, että se sulkee ne kalat sisäänsä. Kalat eivät siis syö jotain syöttiä ja tartu siihen koukkuun, ei vaan tällainen heittoverkko heitetään niiden kalojen päälle ja sitten kalat suljetaan sen verkon sisään. Tämäkin on muistuttamassa meitä siitä, että pelastus on lahja. Kukaan ei mene omassa voimassaan Jumalan valtakuntaan, vaan Jumala vetää ihmisen sinne pyhän kasteen kautta, aivan kuten kalat vedettiin sinne verkkoon ja lopulta verkko vedettiin kuivalle maalle. Pietarin kalansaalis on opettamassa vielä siitäkin asiasta, että Jumala antaa meille myös sen ajallisen leivän, jokapäiväisen leivän. Elämän leipä on meille välttämätön, sillä se pitää meitä taivastielle. Mutta elämän leivän lisäksi me tarvitsemme myös ajallista ravintoa, ja sekin on lopulta Jumalan käsissä.
Isä meidän rukouksessa pyydämmekin Jumalalta myös joka päiväistä leipää. Siksi myös siunaamme ruokamme, että muistamme ravinnon tulevan Jumalalta. Kaikki hengellinen ja ajallinen hyvyys on siis lopulta Jumalan suurta lahjaa eikä meidän omaa ansiotamme. Aamen. Nousemme nyt ylistämään kolmiyhteistä Jumalaa Nikean uskontunnustuksen sanoen. Me uskomme yhteen Jumalaan, kaikkivaltiaaseen Isään, taivaan ja maan, kaiken näkyvän ja näkymättömän luojaan. Me uskomme yhteen Herraan, Jeesukseen Kristukseen, Jumalan ainoan poikaan, joka on syntynyt Isästä ennen aikojen alkua, Jumala Jumalasta, valo valosta, tosi Jumala tosi Jumalasta, syntynyt, ei luotu, joka on samaa olemusta kuin Isä, ja jonka kautta kaikki on saanut syntynsä, joka meidän ihmisten ja meidän pelastuksemme tähden astui alas taivaista, tuli lihaksi pyhästä hengestä ja neitsyt Mariasta ja syntyi ihmiseksi. Ristiin naulittiin meidän puolestamme Pontius Pilatuksen aikana, kärsi kuoleman ja haudattiin, nousi kuolleista kolmantena päivänä niin kuin oli kirjoitettu, astui ylös taivaisiin, istuu Isän oikealla puolella ja on kirkkaudessa tuleva takaisin tuomitsemaan eläviä ja kuolleita ja jonka valtakunnalla ei ole loppua. Me uskomme pyhään henkeen, Herraan ja eläväksi tekijään, joka lähtee Isästä ja Pojasta, jota yhdessä Isän ja Pojan kanssa kumarretaan ja kunnioitetaan, ja joka on puhunut profeettojen kautta. Uskomme yhden, pyhän, yhteisen ja apostolisen kirkon. Tunnustamme yhden kasteen syntien anteeksi antamiseksi. Odotamme kuolleiden ylösnousemusta ja tulevan maailman elämää. Näin on siis mahdollisuus lahjoittaa Lahden Lutherin kirkon hyväksi. Ja tässä jotain terveisiä ja jotain työmme ääreltä ajattelin kertoa lyhyesti. Kirkon työ on kaikenikäisille suunnattua ja meillä on monille ikäryhmille oma ohjelmaa. Ja sitten rungon muodostaa meidän toiminnallemme normaalisti ehtoollismessuina toteutettavat Jumalan palvelukset. Eli jos et ole koskaan kirkolla käynyt, niin normioloissa meillä on siis kello 12 joka sunnuntai messu. Ja Lahden Lutherin kirkko on siis osa Suomen luterilaista evankeliumiyhdistystä. Eli ollaan evankelisen herätysliikkeen järjestö SLEY. Ja Lahden Lutherin kirkko on siis SLEYn Lahden toimintaa. Yksi erittäin hieno seikka Lahden Lutherin kirkon toiminnassa on se, että tässä on melkoinen joukko vapaaehtoisia tekemässä. Ja jos nyt katsot videoa, etkä ole täällä koskaan käynyt, niin tervetuloa. Ja myöskin vapaaehtoistyössä on monenlaisia mahdollisuuksia tässä. On useita eri tiimejä ja hyvin erilaisiin tehtäviin tarvitaan vapaaehtoisia. Toki levosta käsin näihin tehtäviin lähdetään ja Kristuksen rauha ja lepo nimittää kaikkea sitä, mitä me ollaan ja eletään. Jos sinulle on vieras evankelisen liikkeen toiminta tai Lahden Lutherin kirkko, niin kerrottakoon nyt vielä, että tosiaan näemme tärkeinä Raamatun pyhyyden, Raamatun varmuuden korostamisen ja luterilaiset helmet ovat sellaisia aarteita, eli kaste ja ehtoollinen ja yksinkertaisella lapsen uskolla saadaan tarrautua Jumalan lupauksiin Raamatussa ja luottaa siihen, että Jeesus vie meidät perille. Ja se on kaikki hänen armoaan. Voit tutkia lisää slew.fi-osoitteesta ja sieltä löytyy sitten opetusta ja monenlaista tietoa tästä järjestöstä. Sitten vielä ihan lyhyesti viime hetken kuulumisia. Täällä kun kirkolla katselen tätä tyhjää kirkkosalia, niin kyllä kovasti on rukouksissa se, että kumpa päästäisiin pian yhdessä täällä olemaan ja yhdessä ehtoollisen äärelle
Herra tietää, milloin se tulee, ja onneksi kaikki päivät on hänen käsissään ja arvonpäiviä. Tosiaan videoita olen paljon tehnyt, nämä jumalanpalvelukset muun muassa ja sitten paljon muutakin. Ja tuossa on pieniä visioita siitä, mitä voisi täällä videoita tehdä muitakin ja kaikenlaista tässä näin. Sitten olen koittanut soitella ihmisille ja sitä kautta tukea ja esirukouksin muistaa. Sitten kauppareissuja on vielä yksi, mitä tässä monena päivänä tapahtuu. Eli olen hakenut vanhemmille ihmisille kauppakasseja, kun on ruokalistoja tullut, niin ei ole heidän tarvinnut sitten lähteä liikkeelle kauppoihin. Tässä jotain nyt sitten meidän kirkon työn ääreltä. Me käymme yhteisen esirukoukseen. Rakas taivaallinen Isä, Herra, me kiitämme siitä, että saamme sinun sanassasi kuulla sinun äänesi. Jälleen me rukoilemme Raamattu herätystä tälle maalle ja omalle kohdallemme. Herra, tee pyhä Raamattusi meille rakkaaksi ja anna meidän paeta sanasi turviin joka päivä. Me pyydämme nälkää sinun sanasi puoleen. Herra, anna pyhä henkesi kirkastaa itsesi ja me rukoilemme herätyksen aikoja Lahden seudulle, Suomelle ja rukoillaan etenkin nuorison puolesta myöskin. Sitten me rukoilemme, tule Herra antamaan meille rohkeutta todistaa sinusta. Anna pyhä henkesi johdattaa ja antaa viisautta, missä ja milloin sinusta ylösnouseesta Jumalasta kerromme ja miten sen teemme. Herra, johda meidän elämäämme sinun lapsinasi. Kiitos, että saamme tuoda esirukouspyyntöjä sinun eteesi. Tuomme, Herra, tämän ihmisen, joka on pyytänyt rukousta hänen puolestaan. Herra, siunaa niin, että hänen olisi helppo kommunikoida vaikeiden ihmisten kanssa. Siunaa, Herra, niin, että vaikeissa tilanteissa hän malttaisi mielensä ja pystyisi olemaan rakentava. Rukoilemme, että hänelle ei puhuttaisi väärällä tavalla ja hänelle ei oltaisi kovia ja negatiivisia. Siunaa kaikkia hänen ihmissuhteitaan ja rukoillaan sen puolesta, että nämä ongelmat, mitkä hän esille tähän on tuonut, ne saisivat ratkaisun. Herra, anna leposi ja rauhasi tälle rukouksen pyytäjälle. Sitten me tuomme eteesi tämän miehen, joka pyytää, tapahtukoon sinun tahtosi hänen elämässään. Siunaa Jeesus tätä miestä, hänen tulevaisuuttaan ja tätä kevättä. Todellakin, tapahtukoon sinun tahtosi Jeesus tämän tietyn rukouksen pyytäjän elämässä. Sitten me tuomme eteesi tämän ihmisen, joka pyytää siunausta ja johdatusta ja vahvistusta pelkotilojen keskelle. Jeesus, siunaa häntä ja lievitä myöskin hänen ahdistustaan siitä, kun hän ei tällä hetkellä ehtoolliselle pääse. Herra, me kiitämme siitä, että olet tehnyt ehtoollisen hänelle tärkeäksi. Siunaa häntä nyt tässä ehtoollispaaston aikana. Siunaa, Herra, ja varjele ja tue. Kiitos siitä, että sinun rikkautesi ja aarteesi ehtoollisessa ja sanassa on meille olemassa. Ja siunaa, Herra, että nyt sanan äärellä sitä ahmisi. Anna hänelle sanan nälkää. Kiitos tästä ihmisestä ja siunaa hänen koko kevättään. Sitten me tuomme, Herra, tämän ihmisen, joka on rauhaton, jolla on vihan tunteita erästä tahoa kohtaan. Jeesus, anna hänen päästä yli näistä kokemuksista ja täytä, Herra, hänet rakentavalla ja levollisella mielellä suhteessa tähän tahoon, jota kohtaan hän on vihamielinen. Herra, armahda häntä ja anna kaiken kääntyä hyväksi myös tässä hänen ihmissuhteessa. Jeesus, auta ja armahda.
sitten me tuomme eteesi miehen, jonka lääkityksen onnistumisen puolesta rukousta pyydetään. Jeesus varjelee koko perhettä ja siunaa tätä miestä, että lääkärit ja kaikki hoitohenkilökunta osaisi häntä oikein auttaa ja löytää oikeanlainen lääke. Sitten pyydetään rukousta koronatilanteen tähden, anna Herra, terveys ja varjelus niin, että tämä virus ei leviäisi eikä tarttuisi. Samalla rukoillaan koko maailman puolesta tässä asiassa. Jeesus, Herra, anna koronan sammua. Herra, anna tämän kriisin koitua sinun nimesi kunniaksesi, niin että ihmiset kuulevat sinun koputuksesi ovella, kun tämän maailman epäjumalat kompuroivat. Herra, herätä ihmisiä tässä kriisin keskellä. Vielä tuomme eteesi tämän esirukouspyynnön, jossa pyydetään johdatusta ja siunausta mielenterveysasioihin ja rukouksen pyytäjän lapsen asioihin. Siunaa Herra tämän lapsen elämää, myös sitten ihmissuhteisiin ja talouteen ja myös fyysisen kunnon ylläpitämiseen. Sinä Herra tunnet tämänkin rukouksen tuojan. Jeesus, ole hänen elämässään ja siunaa niin kuin parhaaksi vaan sinä näet. Tuomme Herra eteesi vielä nimikko lähettimme, Melasen perheen ja myöskin Latvaraskun Tiinan. Johda Herra heidän työtään ja siunaa. Kiitos siitä, että saamme olla lähettäjinä ja kiitos, että lähetit saavat sinun voimassasi tehdä työtä ympäri maailmaa. Siunaa evankeliumyhdistyksen lähettejä, lienevät tällä hetkellä kotimaassa, aika moni ainakin, ja siunaa Herra heidän arkeaan. Siunaa myöskin muiden lähetysjärjestöjen ja kaikkien sinun nimesi, sinun sanasi mukaan tekevien kirkkojen lähetystyötä. Auta ja armahda heitä, mitä ikinä, missä ikinä ovatkaan. Me rukoilemme vielä Inkerin kirkon puolesta, piispa Labtevin puolesta, kaikkien seurakuntien puolesta. Siunaa Herra Israelia. Anna Israelin kansan nähdä sinut Messiaanaan kuninkaanaan. Tuo eteesi vielä ne Lahden Lutherin kirkon väen, tai ne seurakuntalaiset, jotka ovat tällä hetkellä yksinäisiä tai sairauksien keskellä tai vaikeuksissa muuten. Herra, kuljeta ja armahda. Kiitos, että sinä olet heidän kanssaan. Siunaa, että tämä koronatilanne loppuisi ja me saisimme päästä yhdessä ehtoolliselle tänne ja taas sitten uudestaan. Johda Herra asioita ja kiitos, että sinä kuulet rukouksemme, kun olemme rukoilleet Jeesuksen Kristuksen nimessä. Aamen. Me saamme jatkaa rukousta Jeesuksen opettamin sanoin. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi, tulkoon sinun valtakuntasi, tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaissa. Anna meille tänä päivänä meidän joka päivän leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Ota vielä vastaan, Herramme siunaus. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan Isän, Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Lähtekää rauhassa ja palvelkaa Herraa iloiten. Asua mä saan, turvallisin käsipäällä maan. Siellä kaikki saavat uuden sydämen, rauhan annat haavat sitoen. Onneni on olla Herra lähellä.
turvata voi yksin Jumalaan. Onneni on olla Herra lähellä, tahdon laulaa hänen teoistaan. Herra kädelläsi iloita mä saan, se on rikas käsi antamaan. Siellä armahdusta meille tarjotaan, eikä kadotusta milloinkaan. Onneni on olla Herra lähellä, turvata voin yksin Jumalaan. Onneni on olla Herra lähellä, tahdon laulaa hänen teoistaan. Herra kädelläsi itkeä mä saan, kohonnut ei käsi kostamaan. Siitä naulat pisti pahuus ihmisten, anteeksi soi risti kaiken sen. Onneni on olla Herra lähellä, turvata voin yksin Jumalaan. Onneni on olla Herra lähellä, tahdon laulaa hänen teoistaan. Herra kädelläsi unen painan pään, kutsut ystäväsi lepäämään. Käsi minut kantaa uuteen elämään, ikirauhan antaa valon jään. Onneni on olla Herra lähellä, turvata voin yksin Jumalaan. Onneni on olla Herra lähellä, tahdon laulaa hänen teoistaan. Muutama ajankohtainen kuuluminen lähetyksen maailmasta Afrikasta. Lähetystyömme Keniassa ja Ugandassa on tällä hetkellä melkoisessa haasteessa tämän koronatilanteen vuoksi. Kummassakin maassa on tällä hetkellä voimassa aikamoiset liikkumisrajoitukset, jopa tiukemmat kuin mitä Suomessa. Keniassa Nairobin piirikunta ja pari aluetta rannikolla on eristetty samaan tapaan kuin mitä Suomessa tämä Uusimaa oli vielä tälle viikolle asti. Ja sitten sekä Keniassa että Ugandassa on myös iltaisin ja aamuyölle asti, varhaiseen aamuun asti, voimassa ulkona liikkumiskielto. Kaikki nämä tekijät tuovat aikamoisen haasteen lähetystyölle, mutta tietenkin ennen kaikkea näille paikallisille ihmisille siellä näissä kummassakin maassa. Osoitteessa www.taivaallinenlahja.fi voit antaa lahjasi Sleyn lähetystyölle, tai voit sitten myös mennä Sleyn nettisivulle, josta löytyy tilinumero. Tänäkin päivänä tarvitaan paljon esirukousta lähetystyön hyväksi ja myös näitä taloudellisia lahjoja. Kiitos kaikesta tuestasi.